Morjesta taas. Nyt on testien jälkeen tää hallille tuotu auto ja tutkittu ja vähän tehtykin asioita ja oikeastaan toi Jika nyt hälytti mut tänne hallille käymään, niin käydään vähän kattoo, että mikä on homman nimi. Joo. Kauhea työn ääni täällä ainakin on. Jotain täällä on. Hätähommia tehdään. Mitäs sä oikein touhutte? Tukeudutaan itseäni lähinnä. Niin. Pohjaa mä aloin siihen värkkäämään. Niin näyttäis. Tää on vähän raakaa hommaa, mutta mä kattelin, että vuoden 59 auto. En tiedä paljonko sitä on kiitattu ja montako kertaa, mutta on. Niin tämmönen, mikähän tää nyt on nimeltään. Puhdistuslaikka nimellä se oli Tokmannissa. Niin täällä saa ainakin niinku, en mä koko autoa tällä vedä, mutta missä näkyy ruostetta ja muuta, niin että saa kunnolla näkyviä. Niin, ja sä hälytit mut tänne vähän se. No mä ajattelin, että jos on omaa autoa välillä kanssa tekemään. Niin, kyllä se on välillä, vaan pakko välillä käydä vähän töissä, että saa rahoitettua tätä toimintaa. Kyllä. Mä oon sinne tänään tän tehnyt. Se justiin. Tän tässä, tää oli Se on pettänyt. tuolla. Ei ole itse asiassa tietoa, että oliko se testissä pettänyt vai Joo, aikaisemmin, mutta nyt siinä on jonkinnäköistä. Sillain tää yksi palikka täältä näkee, niin on myös moottorin korvaa samalla. Joo, siinä. No on se ennen testiä pettänyt, koska meillä oli kansarit ei ollut vaakas testisiä. Joo, Ja sehän selittää sitä. se on nyt. Tuolla tonne koteloon nyt ei näe, mutta sinne mä tein pystyputken vielä. Ja linkkeihin laitoin noin laput tohon, että ottaisi kiviä vastaan. Tämmöiset tähän. Ei ollut ennen sen, kun ottaa kivi kun tulee tai mikä nyt liää, niin useimmiten kivi, niin se ottaa aika pahasti tohon kiinni. Mulla on kerran revännyt irti korista. Joo. Tonne mä vetelin kuule pikku liimat. Oli vittu, meni käsi väliin melkein ja vähän hieroin auki, niin kohta mä kuiduttelen niitä, kato. Mä veneenveistäjälle soitin jo, että mä vähän tosta vien kuitua ja hartsia. Joo. Näistähän leikattiin nyt vähän tilaa lisää. Nää oli aika toisessa kunnossa. Tää voi olla kyllä toisen puolella. Ei kyllä tää on sen puolella. Niin, tuli vähän tilaa ja oli mukavampi oikoa ja saisi. Niin, meillä oli eniten se idea tässä, että kun toi oli, mitä oli, se oli aika perunapelto ja vaikea oikoa, niin saadaan ehkä helpommalle. Ja tulihan siinä tilaa samalla sitten. Niin on se ihan hyvä. On se ainakin parempi, mitä se on. Pikkuhiljaa. Ilmanen mainos tähän kohtaan, niin automaalaama Custom Paint. Soittelin Saukkolalle tossa yhtä asiakastyötä alkuperin, että tarvitsee epoksia tai sitten ei tarvinnutkaan, kun sitä autoa ei tarvinnut tehdä, mutta samalla sitten, että tarvitsee kilpa-autoon maaleja. Niin setä on lomalla, mutta se ei mitäänkään huomenna hakea Lahdesta. Joo, kiitos Palvelu hänelle. pelaa. Kiitos hänelle. Palvelu pelaa kyllä hienosti. Ei kai siinä. Mäkin nyt tässä vaan eri vaatteet ja alan hieromaan. Niin katsotaan mitä saadaan aikaan. Jotain tulee. Kyllä. Nyt olisi vähän hiottu. Tää pitää vielä oikoa tää perä. Ehkä nähdäkin jotain vähän. Yrittää ainakin tää. Mitä? Huomenna kysyisen vekovasaran saisiko lainaa, niin just niitä takavaloja sais lypittyä. Niin. Joo, ei tää ei oo niinku. Tää puoli ei oo paha. Tää on vähän helpompi tää, mutta tää on jo vähän lytys. Kun sais tän ja tän kohan ulos, niin mä ajattelin, että tekis siihen, no tähän on helpompi näyttää, niin tekis semmosen tämmallisen pellin siihen. Kyllä. Ois se paljon fiksumman näköinen, kun tässähän on, sehän olisi vähän niinku, että siinä olisi takavalo, mutta siinä ei siltikään ole niinku takavaloa. Niin. Nyt se on vähän orpo. Joo. Näitä vähän nyppiin näitä ja ja siinä on nyt paljon enemmän työmaata sitten kyllä. Joo. En mä tiedä kuinka kalmiin pellin mä siihen saan leivottua, mutta
Mutta siitä tulee varmaan tekijästä. Joku siihen tulee ja mä luulen, että siihen tulee jotain osumaakin jossain vaiheessa. Joutuu oikoon. Näin. Mä ajattelin huomenna jatkaa, saadaan kuitukitit tonne etukuituihin ja tänään, niin näin mä huomenna oijon. Joo. Oijon sitten. Joo. Ylihuomenna olisi maalaus. Saatais tää meidän uusiin tiimin väreihin. Tää on ensimmäinen auto itse asiassa, mikä me testataan sillä ja kuvataan sitten tietenkin. Näette sen sitten ja Kouvolassahan tää auto näkyy ekan kerran viivalla nyt tulevana viikonloppuna lauantaina. Ainakin jos kaikki hyvin menee. Eikä tässä mitään. Toivottavasti. Mä läpsyttelen sinne huomenna tuossa kiven sulle vittu oikoseen ja kardaania takaisin reikää ja kepit ja pakoputkea muokkaa sen verran. Siellä on nyt semmoinen ongelma, kun saatiin vähäkään akselia sinne, missä se pitäisi olla, niin se tapaa koriin sekä taka-akseliin. Joo, oho, mulla näkyy sormikin täällä. Joo. Semmoista. Joo. Kyllähän se siitä. Aikataulu on taas tiukka, mutta siihen me nyt ollaan aina totuttu. Eihän me koskaan osaa tehdä ajankaan näitä. Tää oli sustakin, olisit ostanut aikaisemmin. Niin, tai olisi mennyt johonkin toiseen kisaan, mutta kun ei vaan malta. Ei malta. One eternity later. No niin, Kouvola ollaan päästy lähtee. Pakko sanoa jo tähän alkuun, että iso kiitos mun mekaanikko Ikalle ja kaikille muille, ketkä on tässä apuna ollut. Me ollaan autossa oltu ylipäätänsä läjää. Meillä on ollut tiukka aikataulu, tiukat pari viikkoa, testeilläkin hajos auto. Mut joo. Ja iso kiitos kuljetus Joosepille. Saatiin kuljetuskalusto Kouvolan kilpailuun ja tälleen. Ja se on menossa mukana muutenkin tällä kaudella. Iso kiitos hänelle. Ei siinä. Mennään nyt Kouvolaan ja jatketaan sieltä. No niin. Ollaan saavuttu vihdoinkin tänne Kouvolan Tykkimäkeen. Auto on siinä. Siinä se on vihdoin kaikessa komeudessa. Minä oon tässä. Hei, telttaa ei ole nähnyt vielä kukaan. Kuvataan sitä. Teltta on tässä. Onko pikkuusen hyvä? On se ainakin paremmin mitä meillä on ollut. Ollaanko me lueteltu minkään näköisiä yhteistyökumppaneita vielä yhtään mihinkään? Ei. Nyt me voidaan. Pääsponsorina niin Almost Past Racing Team. Joo. Kuljetus Joosep. Meidän monivuotinen yhteistyökumppani huolehtii siitä, että me päästään näihin kisoihin. Kyllä. Monta vuotta jo ja kiitos kuuluu isosti hänelle. Kyllä. Mahdollistanut monet päästä. Taaskin tultiin Josen kalustolla ja välillä vaikka ei olla tultu Josen kalustolla, niin hänen polttoaineella sitten kuitenkin. Joo. Kyllä. Seuraavana varmaan kun tarjotaan niin autoasi Saimaan katu. Se on tässä on uusi. No sillain uusi, joo. Sillain uusi, että ei ole nyt ollut niinku oikein ihan tuoreeltaan sellainen vähän reilu vuode ollut nyt. Nyt tuli. Pääasiassa osat ja saadaan renkaat tehdä ja tilailla. Ja kannattaa, varsinkin Lahden alueella kun olette, niin kannattaa käyttää. On hyvä palvelu. Keskustan alueen ainut autokorjaamo, joka on auki myös lauantaisin. Kyllä. Ja jos lavoja, kuljetuksia, ottakaa yhteyttä kuljetus Jooseppiin. Sitten maalipinta. Automaalaamo Custom Paint. Kyllä. Hänellä ei ole tarroja. Täysin uusi. Hänellä ei ollut varastossa tarroja, niin ei kerennyt tähän lähtöön. Joo. Ja niin, no siinä kai ne tällä hetkellä taitaa. Joo, Relanssi. siinähän ne. Mitä? Relanssi. Relanssi toimii Kouvolassa niin kuin myös Brodfin, joka Niin, Brodvini on tehnyt meidän teipit ja teipit ja painatukset. mertsit ja
kaikki tämmöitä ja on kyllä ihan laatukamaa. Ja itse asiassa teettää tähän kanssa numerot. Käydään vielä tänään hakemaan. Kyllä. Nyt tulee taustamelua, niin eiköhän me saatu pääasiassa asiat tähän. Huomenna ajetaan kilpaa. Kyllä. Yes. The next day. Ensimmäistä kierrosta tosi vielä mennään. Viivalle on sitten asettama. Lauantai kisapäivä on alkanut ja alkuerä ajettu ja Ei. oli hyvää ja huonoa. Viivas poistui paremmin kuin ehkä odotettiin ja keula ei pidä. Mutta Keula ei tosiaan pidä. sitä vähän muutettiin rengaspainetta ja vakaaja otettiin pois ja perää vähän nostettiin ja Kaikkia pikku taikoja siihen yritettiin nyt tehdä, että jos tää seuraava erä saataisiin vähän paremmin kulkemaan. Mutta kyllä toi niinku lähtö onnistuu, ainakin toi eka lähtö onnistui joo. hyvin. Nyt jännä nähdä alkaa ripsimään pikkuhiljaa. Niin, että en tiedä, se on meille hyvä ja huono, koska tehoa nyt ei ole hirveästi, mutta keula on vähän heikohko, toi rengas ainakin. Meillä ei kerännyt renkaat nyt tulla tähän hätään niin parempia, niin näillä mennään. Kokeillaan vähän eri asioita. Rajaniemi siinä nyt sitten ensimmäisellä kierroksella lähti tuonne Ritälenkille. Kaukoranka. Joo, kilpailut tois meidän osit ajettu kyllä. Meni kylki vähän. Oli Axoni yhdessä mutkassa, niin tuli vähän autoa perään ja tommosta. Se on semmoista, tuli vähän aikomishommia, mutta vihellettiin oikeastaan poikki, kun ei toi alusta niinku pelaa yhtään tällä hetkellä. Että me pitää tehdä vähän kehitystä, mutta me tiedetään mitä kehitetään ja tommosta. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ei se oo mitään, tässä ollaan just ruoantekohommissa ja syödään ja lähdetään. Pakataan vermeiltä ja lähdetään kotiin. Vähän oikomishommia. No niin. Nyt olisi pari päivää tässä oltu kisojen jälkeen ja auto on hallissa ja osia tilattu tai uusi alusta on nyt tilattu, niin pääsee sitä laittaa, kun se ei nyt tosissaan se ei toiminut kyllä yhtään tuolla Kouvolassa. Toi peräpää se pääsi pohjaamaan tosi helposti ja sitten tuli todella hankalaa ajaa. Ja sitten tuli vähän pikku accidenttiä, siellä tuli aikaisemmin tuossa videoon varmaan näkyykin jotain, mutta tuli tähän vähän oikomishommiin, mutta ei se mitään, se on peltiä, niin kyllähän se siitä lähtee. Ainakin toivottavasti sinne päin oikeenee. Ei mitään.
tää video, meidän ensimmäinen video alkaisi olla tässä. Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun. Ota meidän tiliseurantaa, tykkää videosta, jne. Mitä näitä nyt onkaan. Ajattelin, että voisin kuvailla tossa, kun alkaa alustaa tekee tähän, niin vähän tarkemmin sitä puuhastelua siinä sitten, että jos se yhtään kiinnostaa, niin otan teidät mukaan hommiin. Ja sitten yritetään tässä katsoa, että saataisiin tuo alusta jotenkin päin pelaamaan, koska siis kyseessä on aika budjettimalli, tai siis todella budjettimalli, joka sopii mulle. Niin katsotaan saadaanko sitä toimimaan. Mutta se nähdään sitten. Ei mitään. Ensi jakso. Kiitos.